Iltapäivän aurinko laveerasi lumisen peltoaukean kullankeltaiseksi. Jäiset kiteet kiiltelivät kauniisti kauas asti. Pellon reunalla autotien pientareella seisoi vanha linja-autopysäkki, jonka katoksesta roikkui 3 komeaa jääpuikkoa. Vehnä, ohra, ruis ja vilja kipittivät peräkanaa pysäkkiä kohden. Pakkaslumi rahisi ja pöllysi saapikkaita vasten. Muutaman metrin päässä 2 varista istui voimalinjalla ihmettelemässä toverusten outoja puhuja. Linja-autopysäkin osuttua kohdalle koko konkkaronkka teki äkkijarrutuksen. Vehnä ja ohra saivat vauhdin loppumaan kuin seinään. Olihan heillä jalassa uudenkarheat piikkipohjaiset talvisaapikkaat. Ruis ja vilja puolestaan räpiköivät jäisellä tiellä liukastellen, kunnes pölähtivät pehmoiseen lumipenkkaan. Ruis ja vilja puristivat vaatteensa lumesta ja astelivat nopeasti vehnän ja ohran vierelle ihmettelemään linja-autopysäkkiä. Seinällä olevan aikataulun kehyksen takaa pilkotti kimalteinen kirjepaperin palanen. Ruis tempaisi paperin hyppysiinsä ja alkoi lukea innosta tutisten. Vau, että löysitte vihjeen. Olen ylpeä teistä. Nyt on kuitenkin aika siirtyä lähemmäs viimeistä etappia ja maalia, jossa odottaa hauska yllätys. Seuraava vihje löytyy paikasta, jossa puut huojuvat, nuotio tuoksuu ja hirsi suojaa nukkuvaa viimalta. Terveisin joulupukki. Paikka, jossa puut huojuvat, on tietysti metsä, Vehnä tiesi. Nuotiopaikkoja täällä on 5, joista 2 on metsässä, jatkoi ohra. 2 metsikköisestä nuotiopaikasta ainoastaan toisessa on hirsistä tehty suoja nukkuvalle, Ruis täydensi. Retkilaavu, huudahti Vilja. Toverukset alkoivat oitispähkäillä, miten pääsisivät laavulle. Se sijaitsi heidän kotitiluksensa äärimmäisellä laidalla, keskellä sankkaa metsää, jossa oli korkeat nietokset. Nyt keksin! Meillähän on pihavajassa jokaiselle lumikengät ja sukset. Niillä pääsemme varmasti perille, ohra huudahti. Totta, jatkoi Vehnä. Niiden avulla pysymme polulla vajoamatta lumeen. Mitähän kaikkea joulupukki on kehitellyt meitä varten sinne laavulle? Veikkaan, että grillaamme tikkupullia ja vaahtokarkkeja ja hörpimme höyryävää kaakaota tai klökiä, Ruis pohti. Niin tai näin, niin todella toivon, että Kaurakin löytäisi perille. Häntä ei ole näkynyt aikoihin. Olisi harmillista, jos hän menettäisi mahdollisuuden tavata joulupukki ja viettää joulua meidän kanssamme. Hän kuitenkin rakastaa joulun aikaa niin kovasti, Vehnä suri. Ei hätää, Vehnä. Käydään hakemassa kotoa lumikengät ja sukset ja katsotaan samalla, josko Kaura olisi tullut kotiin tässä välissä. Jos häntä ei näy tänään, niin kyllä hän sieltä kohta palailee. Hän viihtyy monesti omissa oloissaan, joten mitään syytä huoleen ei minun nähdäkseni ole, Ruis lohdutti. Toverukset ottivat vihjelappusen mukaansa ja lähtivät liukastellen kohti kotia ja sieltä metsän sydämessä odottavan retkilaavun suuntaan.